Hetkonen, pystyykö näistä tekemään vielä? Joo. Basalt-prikkejä, pitäisikö tehdä niitä? Aika isot saa kyllä sitten tehdä, tai silleen niin suunnilleen tilaa. No näähän on ihan kivan No, näköistä. niin tässä on niinku 15 blokkia leveä. 1, Ja 2, sitten, 3, 4. Joo, vittu, tässä onhan tässä ja nyt vähän. sitten oota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Avaraan 13. tämän näin. 15 blokkia tää on niinku joka suuntaan. Aina per kämppä. Ja sitten se voi vetää kaksikerroksiseksi, niin siitä saa aika iso. Jep. Eli vielä pitää jatkaa sitten. Ootas, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eli vähän pitää vielä täyttää. Mulla loppuu diiritti sitten, mutta Täällä on jossakin. Ei vaan olekaan. Vittu, mä jätin ne dirtit sinne kaivokselle, saata. Varmaan 10. ei itse asiassa. Kiitti on. Ole hyvä. Anna sun ämpärinkin back. Thanks. Onko muuten symmetria angle? 1, 2, On. 3, hyvä. Ainakin mä yritin laskea. Katon nyt sääkin vielä, kun sulla on vähän parempi vielä tuo laskupää kuin mulla. 1 alkaa. Aivan vitun sama, jos on niin, se on 50-50 näillä aina. Siis se on oikeasti muuten 50-50. Niin jo. Joo, sitten nämä pitäisi ottaa tästä pois, ne pitäisi vaihtaa tähän prikkiin. Mä voin aloittaa. Millä sä teet tota juttua? Otat sitä pelkkää basalttia, et ei sitä basalttikoplastone. Sitten laitat sen tuohon sun craftingiin, tuohon kaikkiin 4 kohtaan. Ahaa, Niin sit siitä tulee basalttiprikkiä. okei. Mä en tiedä, onko nämä prikit sellaisia, että jos nämä hajottaa, niin näistä tulee jotain vitun kople sellaista paskaa, että ne pitää tehdä sitten uudestaan. Joo. No niin, nyt meidän pitää päättää, onko tämä etupuoli vai tämä. Kumpi puoli? Ehkä tämä puoli olisi järkevämpi. Niin, tää on kyllä tällainen kivempaa maisemaa. Niin, ja sitten tässä on vähän enemmän tilaa. Ei, mutta joo, toi tulla takana vähän ehkä tynnyrimpi, jos yrittää mitään tehdä, niin on toi vitu vuori heti vasta. Niin jo. Joo, tehdään kaikille identtiset näistä tästä, niinku rivitalot onkin yleensä. Joo. Että ne on niinku, tiedätkö, se pohjapiirustus on identtinen kaikissa. Tuokaa Mutta... mulle matto. Pitääkö, joo, tehdään näistä kaikista vaan. Joo. Mä ajattelin, että olisi tehnyt katsoa niinku rivitalot joku tuo, että ne on niinku, tiedätkö, peilikuvat toisistaan. Niin no sehän voisi olla. Ne vierekkäin. No sehän olisi vitu jees. Niin. Joo. 1, 2, 3, 4. Eli tohon tulisi sitten, mä nyt merkkaan ovet tällä. Eli tähän tulisi ovi ja tähän tulisi sun ovi. Tulee? En mä oon vielä päättänyt sitä. Ei vittu, nää pitää vetää yhden sivummalle, että me saadaan isompi huone tohon viereen. Pitäisikö ne vaan vittu laittaa kesken? Ottaisi tohon ja tohon tulisi niin käytävä. Osaisi niin tollasen. Ja näinkö sä tarkoitit tästä, että niinku, tuleeko tää väliseinä näin? No, itse asiassa ne väliseinäthän voi olla ihan mitä vaan. Mä ajattelin, että se ulkoseinä on niin kuin sitä Okei, eli mä lähden kiertämään tätä ulkopuolelta. Mutta ne sisäseinäthän voisi olla vaikka jotain valkoista terrakottaa tai vittu betonia tai sellaista, niin että se olisi sellainen. Niin. Tulee paska. Mitä? Mä en tiedä oikein, että mitä vittua mä tässä oikein meinaan, mutta kokeillaan. Hei possu, meppäs nyt vittuun, että mä en saa tähän. Hei, mene oikeesti helvetti. Vittu mä lyön. Hei. Mene pois. Mene nyt vittuun siitä. Elikkä jos me otetaan pitää laittaa noin. Kato, tähän tulee sitten se lattia vedetään niinku tähän. Oliko täällä lähellä? Onko toi Dark Oakia toi, mikä on tossa vieressä? On, joo, se iso. Ei, sulla on väärää puuta ne ollut. Otas Basalt. Niin, no Basalt Koplesta nähnyt, ettei loppuun saisi tarvikkaa kauheasti sitten. No ei, mä tajusin kanssa itsekin. Eipä sitten tarvii, kattohan siitä tehdään vielä. Okei, no mä paan sitten sulamaan tota. Tai selvittää noin ikkunan paikat vielä sitten. On muuten vähän saatana iso tää puu. No 7 lehmää jo häkissä. Oi et. Mitä vittua, millä sä niitä narrat?
Sehän sä toisaalta haluaisit tietää. Severilläkin aivot käy niin saatanasti siellä raksuttaa. Joo, raksuttaa aivan saatana. Tästä tulee ihan vitun rumma. Voidaan sanoa, että tehtiin, jos tulee viturumma, niin sitten voidaan vaan sanoa, että tehtiin justiin niin kuin Makemeren käski tehdä. Joo. Tää on niin vitun ärsyttävää Minecraftissa, kun tästä tulee niinku ihan vitun iso tästä talosta, mutta silti tää on ihan vitun pieni. Niin Ettekö se, te saatana jättänyt tähän alle jotain vitun reikää, missä on nyt zombi? No todennäköisesti jätettiin. Make käski jättäis. niin. Eikä mennyt sinne mitään reikiä olisi muuten jätetty. Niin. Tää vittua. Nyt on muuten tullut laskuvire. Ei jumalauta, kun mä töpän. En mä oo töpän. Se on vaan tuolla aiemmissa vaiheessa käynyt laskuvire. No, mulle on käynyt laskuvire. No tohon jo. No, kun mä luulen, että mulla on käynyt laskuvire, mutta ei mulla ole. No niin, se on nyt tähän asti valmis. Onko nää ovenkohdat nyt vähän vituillaan vai mitä helvettiä? Onhan ne jo, ei kun joo, on. Ne pitää olla keskellä, koska muuten sille ei saa niinku silleen mitenkään järkevää. Imo. K, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tuo 14 Siinä pitää olla- pinta-alaa. Eli- Niin ei niitä saa keskellä sitten. Ei saakka. 8, 9, Eikö joo, nyt 10, mä tiedän. Toinen 7 kohdalla ja toinen 6 kohdalla, ja sitten se tulee, tiedätkö, silleen. Niin onkin joo, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mä tuun työvalmijaksi. Joo. Eli onko nyt niinku tuosta YK? Joo. Joo, eli tohon tulee sitten taas ovi. Ja sitten 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yksi siemen. Omat laskutoimitukset tällä työmaalla ei sallittu. Jep. Koska miltä sitä niin näyttääkään sitten, kun tää on vähän tällainen... Tulee jo näihin jotkut terassit kaikki. Tai niinku, Joo, ajattelin, että niin voisi Joo. joku sellaista tehdä, joo. ja sitten Joonan kämppään tällä. Joo, se on itse asiassa se on tosi hyvä. No joo, ehkä tehdään niin, että nyt mä ainakin lähden nyt hakkaamaan niin saateristi tuota koivulankkua, niin saa kato, saa tehtyä ton laattian siitä. Täällä on täällä tuvan takana on vaikka kuinka paljon. Tuollahan sitä on jo niinku leipää. Oho joohan täällä ei täällä keskellä ole. Toi näyttää kyllä massiiviselta, mutta kyllä se tulee kato sitten siisti kun on. Joo, tuo näyttää kyllä niinku aivan vitu isolta. Jep. Kyllä sitä voisi kerrostalonkin vääntää vielä. Totta. Lähtee laukalle. Tulikohan tuosta oikeasti vähän liian iso? Mä luotan sun vision sen. Ei kannata. Mulla on 100% luotto. Uhuh. Luotta laatu varmaan. Oi vittu. Eikä ampiaiset suut, jos mä hakkaan niitten puu. En mä itse asiassa tiedä. Vittu, kokeilla. Vai jääkö toi vaan leiju? Joo, se vaan jää leiju. Laattia. Tuolla on muuten hevonenkin. Hevonen. Hei vittu, mähän istun tän selässä. Mitä saatana? En muuten... Istun oma vielä sen selässä. Ei se heittänyt helvetti. Jumalauta vittu, mä oon tyhmä. Riittäisiköhän se vaan, kun antaisi olla tämän niin kuin tässä yhdessä kerroksessa nyt aluksi? Voihan sitä sitten laajentaa aina ylöspäin. Niin, kyllä siinä aluksi riittää ja Niin. kuka on keskellä. En mä tiedä, se kuka sinne menee. Oliko ne mun timantit täällä jossain vielä? Ne on siellä takana olevissa arkuissa mun mielestä. Tää tehdä tuo. Tarvii vaan vähän noita tikkuja, että mä voin tehdä ton saatana uuden kirveen, että saa hakattua lisää puuta. Kyllä vaan muuten loppuukin äkkiä. Että... Jep. Menee aivan helvetisti puuta. Niin, lattia siis. Jees. Niin. Eipä se possu helvetti. Niin, mistä me tehdään ne seinät sitten, ne sisäseinät? Kyllähän tää toimii tää Dark Oak ainakin. Melkein kuoli. Tipuin tällaiseen vitun raviin. Jaha, Se on yö taas. Eihän mitään mä eikä. laitoin tosta GN. Mäkin. Nice. Tää tehdä tällaiset parvekkeet sitten vielä tonne takapihalle. Ai saatana, sehän olisi kova joo. Niin taas siis terassit, niin. Joo. Tää voi olla Joonan kämppä, kun täällä on porsas valmiiksi jo sisällä. Juu. Tää näyttäisi laittaa tällaiset isot glasit. Olisiko se itse asiassa parempi? Oho. Täällä muuten on näitä hevosia.
Onko villihevosia? On ne aivan vitun ville. Terve. Terve. Vaivalta sataa severeitä. Niin. Oliko sitä Dark Oakia vielä? On sitä vähän. Ja mulla on 2 stackia melkein lankkua. Joo. Pitäisikö eristää nuo kämpät niinku tolla nyt? Joko? Tarviks sä? Ei tätä kannata ensin. Eikö? No joo, voin mä. Niin kato. Miksi ei teillä kannata ensin? No, tai no niin, no ei, mutta en mä tiedä. Joo. Joo, Aivan ylös astikko. joo. Vittu, että on pojat ylpeitä. Onko näin? Oh. Haukkuu aivan paskaksi tämän kämpän. Mitä vittua te olette tehnyt? Jep. Saatte kyllä asua saatana 200 siellä. Vittu, mulla loppu nyt jo saatan. No, ei oo enää paljon. KK. No 4 tarvii vielä. No, mulla Justiinko 4? on stack. No siitä jää sitten vähän ylitetty. Kyllähän tästä nyt aika selväti. On tää nyt siis täältä edestä jäänyt, kun tossa on vähän täytettä, katon. Niin, Ja sitten kun on valmiit kaikki, niin jumalauta tää on kyllä kova. juman kautta. On kauti. Nyt lähtee possulta nirri, kun mulla ei ole yhtään ruokaa. Toi on näköjään mullakaan. Right clickillä pystyy näköjään keräämään näitä niin, että ottaa siemenet saman tien takas. Nois. Mä en tiedäkään. Mä pidän tätä vaan pohjassa, niin toi ottaa itsestään siemenet. Fats. Jollakin onnekkaalla päätykämpästä täältä lännen puolelta on oma pikku uima-allas. Näköjään. Tiedätkö mitä mä tajusin justi? Ollaanko vittu tehty virhe? Tästä vitun basaltista ei pysty tekemään portaita eikä slabei. Eikö sitä oikeasti pysty? Ei se oli kivisahalla. Ei, Kivisahalla vai? ei pysty. Ei tässä oo edes kivisaha. Eihän tää nyt silleen loppuunsa niin paskalta näytä tuota seinää vasta. Siis ei. Ihan. Voihan se olla puutakin joo, mutta onko se sitten tylsän näköinen, kun se on samaa väriä kaikki. Ja sitten kun tuota kattoa ei pysty tekemään tosta, kun siihen tarvitsisi läpeä ja portaa. Ui Ja vittu taas painuu. mitä mies säätää? No en tiedä. Sun sä oot vastuussa tästä sen verran, niin mä en annaisi neuvoja. Kun mä luulen, että tuo toimii samalla lailla kuin se Deep Slate. Niin portaitako ei pystynyt? Ei pysty, eikä läpeä. Mutta Ebony Woodilla pystyisi tekemään sellaista vähän samannäköistä. Ja Abyssal Brigeistä ja... Joo, eihän tässä on niin, ja voihan se olla just joku tiilikattokin sellainen. Joo. Siinä tarvitsisi... Voi vittu. Ei tätä kämppää ei saa valmiiksi vittu vielä pitkään aikaan, kun me tarvittaisiin työkaluja. Se on ihan Sulla on nuoliseri. Joo, mua äsken ampui skeleton. Ja kyllähän tässä tulee, tää on niinku meidän oma kommuuni. Rikulle joku talomiehen koppi. Esimerkiksi Rikulle saa ne häkkivarasto. Ei. Joo, mennään. Joo. Onkohan tää servusilla, että tää pysyy päällä, vaikka ei me olla täällä? Oh. Jes, mä tuun tänne tunnin päästä.